Mä tulin mun toimistoon Ruutanajärvi Siurossa Nokialla. Ei paljon paremmaksi voisi toimisto-olosuhteet mennä. Täällä on tämä ympäristö, kuvamaailma, värimaailma. Kerta kaikki se upea. Äänimaailma myöskin, linnut laulaa ja pikkupörriäiset pörräilee. Pörriäisiä voisi olla enemmänkin, mutta täällä on vähän ollut vissiin pitkään toi jää tuolla maassa. Oli aika kylmää, kun mä avojaloin käveleksin täällä poluilla. Mutta tää järven vesi tuntuu aika mukavan lämpöseltä. Tarvis varmaan alkaa ikään kuin keskittyä tähän, mitä mä tulin tekemään tänne, mutta tämä on vähän liian hieno tämä ympäristö.